Viime kerralla salaperäinen salamurhaaja murhasi viattoman Luigin ja peräkylän kuningas hätääntyi kuullessaan, että Luigi on kuollut. Ai että kuollut? Sehän on sitten juhlan paikka. Kuka sinä olet? Minä olen sinun seksi veli, minä veli. Tulee syliin. Minä olen sinun poikasi. Ja sinä ilta. Kuunnelkaa, minun poikani pyyhkii minut. Ai jos soittas minä. Voisit vaikka kuolla. Salala. Minun majesteettisi. Nenäkin. Eikö se olekin ihmeellistä? Kuulostaa ihan samalta kuin kävisi paskalla. Tämä hyvin jännittävä tarina jatkuu ensi kerralla. Tekee paskasta taidetta.